Oh, here you can buy it back. No. Hänen mukaan sinne saa. Niin saa tulla kattoo.
Okei. Mistä vittu täältä pääsee hotelliin? Mitäkö täällä näyttää tää korkki? Mut missä se vitun korkki on? Kyllä näin. Taas on jopa. Ami. En tiedä mitä. Mitä se ukko sinä aika hieno muuten. Ootas, kun mä täällä messi. Onks täällä kultakaloja? Tuossa tänne. Tuon. Tää aika huono
kuvan. 2-4. Ai ihan okei. Okay, okay. Joo, tota, mennä vaikka tuo. Joku korkeat on tää. Joo. Tuolla on hukaa. Tässä pitää odotella. Hello. Morning. Nyanya mau di pojok. Sana ya. Di sini. Oke. Okay. Kopi. Dia Americano. Americano. Aku mau.
Morning. Oleh Ibu. Gina. Tämä on kalliita juu. Thank you.
There is no cheese slice. Yeah? Cheese slice, only this cheese, yes. You want cheese? Cheese slice. Cheese slice? This only this, yes. Yeah, only this. Okay, okay. Yes. Juustosiivuja ei oo. Mutta ei se mitään. I'm older. I'm old. No. I am 7. How are you today? It's okay. Everything okay. Bye. Bye. Bagus. Bagus. Good. Breakfast is good. Very good breakfast. Course, thank you. Of course. You're most welcome. My pleasure, sir. Yeah. Where do you come from, sir? Finlandia. Finlandia. Ah. Moi moi.
One more. How you know? I have a few friends from Finland also. Okay, nice. When I heard them talking, it's very difficult to understand. I just know when they're on the phone, they just say moi moi. Moi moi. Hi hi. Bye-bye. Joku ukko tuolla puhuu tota... Pidäs vähän ja katsotaan. Puhuu suomea. Kokki puhuu suomea. Ei sillä joku kavo. Onkos täällä mitään... Mikä se on? Minä otan tämän ja se kokonaan kerry. Mikä kerry? Tämä on hyvä. Mitä näin? Yes. How many sides? Two. Two. Toasted? Yes.
Sekasot. Missä se on? Marcello? Mä hakemaan. Mitä siinä on? Missä se teeru? Kalau ini di Grand Lounge ya, yang apa namanya? Yang lounge. Untuk Grand Lounge itu untuk lunch atau untuk apa? Oh, sudah. Boleh, Mas. Joku eri paikka, ettei mennä nyt tänne. Kysy tästä. Afternoon tea. Tea. Onko siellä viinaa? Tätä saat kokista. Minä en tiedä tätä systeemiä. Mitä täällä tapahtuu? Mikä täällä tapahtuu? Ikkuna. Voi ottaa. Tätä voi ottaa kahvia vai? No. Mä haluan katsoa näitä rönötönttöjä. Minä haluan.
Täällä on potaattisipsejäkin. Milena, tässä on mami lempi Milena. Mimmi Milena, please. Nyt kannattaa ottaa ihan huvikseenkin. Ruppu ja sampani. Aika mukaan. Ei vielä kestä. Ja vaikka tota... Onneksi ei. Ihan turhuuteenkin. Turhuuteenkin voi ottaa näin. Ja pari tölkkiä kokista tonne laukkuun. Tänne näin. Olis laittanut tuo? Mä laitankin. Hyvä. Mitäs kahvia täällä on? Sam. Mä haluan teet... haluan kahvia, mutta... Cappuccino. Otetaan cappuccino. Hyviä ruokia. Sushia ja... Täällä on sushia. Joo. Mihin me mennään? Ikkunapaikalla? Joo. Tossa vaikka tämä. Ei kun se on varattu. Thank you.
en tiedä mitä on. Kunnon siitä. Näyttää kummalliselta tää kala. Chicken kung pao. One cup of noodles, yes. Yes, this. Yes, maybe chicken. Yes.
No, not it is. Just this, yes. A little sauce. Saya mau pentol baksonya aja boleh. Pentolnya juga. Iya. Jaksaina. Kato kuinka natti tätä. Hieno ostoskeskus.